Tervetuloa takaisin. Tänään sisällämme vuoden 2012 sketsihahmokilpailun semifinaalia. Ja hahmot kertovat meille tänään tarinoita omasta elämästään. Ja kuten tiedämme, maailmassa on uskomattomia tarinoita Sorvankylän pastorista, Usko Evertti Luttisesta. Ja yksi niistä tarinoista on totta. Minä tiedän sen, koska olin itse paikalla. Se on kaamea tarina ja se menee jotenkin näin. Mä kuljetin seurakunnan bussia ja mieleni teki jo paussia. Haaveilin pikkasesta kahvista, mut kaverit valittivat tahdista. Ajelet liian hiljaisesti. Kauan mun pinnani kesti, mutta viimein mä päätin näyttää ja hevosvoimia käyttää. En tiennyt, että lysti on kallista, kun heitin haaveet kuppilan pallista. Ja tarina alkaa. Halleluja! Panin kaasulle jalkaa ja vedin ykkösen sisään. Aloin kaasua lisää ja hinkkasin rukoille rattia. Pyörät ne huristeli alla, kun vedin rallia kujalla. Ja heittelin ranteella sisälle jo kakkosta. Olin kukkona rallissa, kun mä hirveästi kiihdytin ja itseäni viihdytin ja kovempaa vaan lasettelen. Pyörät huus, kun kiirettiin huumassa ja etupenkillä yksi Regina vavahtaa. Ja joku toinen tuskaansa parahtaa. Kyyti heijas jo pappia, kun Usko hallikujalla ajaa. Ja kun tuli se hillitön kurvi, Velipirinen huusi, että mun ajaa! Alkoi kurkkua kuivata, otin pikaset limpsat, ralli meni kukkuloille ja taas piti rukoilla ja hinkata. Ja minä vedin nastalaudassa ja tuumasin, että huilataan vasta haudas. Oli kaarat harvassa, mut jostain tuli rekka. Rekka! Sitä ajeli Kaukalon Pekka. Siinä linjalla kalkku ja mutala. Tapahtui sitten se juttu katala. Kumi ei kestänyt rallia. Mentiin päin Kuravallia. Meni pellit kuppuun ja vinkkarit ruttuun, kun menkäläinen sortui vimmaan tuttuun. Huusin, päästäkää jo pappituskasta, kun naamalleni lensi kumit ja nasta. Olin pappikenossa, kohta taivaaseen menossa. Ja niin lähti Usko kohti usvaista viimaa. Usko Evertti Luttinen. Niin. Olet nyt taivaan porteilla. Oho. Olet elänyt nuhteettoman elämän, mutta yhtä suntia et ole tunnustanut. Niin. Kun kansakoulun 5. luokalla rikoit yhtä käskyä 10 ja varastit. Hei. Se olit sinä, joka väkisin otit arvon penaalin. En kai mä hulluja pyytele, jos viimeisenä toiveena joku hoitaisi arkun Orvolle. Väki! Taivaan sijasta sinua odottaa nyt kiirastuli! Hei! Mitä nyt tapahtuu? Oi! Hevi koppia! Nyt mua koetellaan. Liha on heikko. Nyt mua koetellaan. Kuuma kolli. Kuuma villi. Täällä kypsytetään tervalla. Liha on heikko, mutta mä en antaudu. Menkää pois, Peevelin joukot. Pois, paha henki. Pois. Pois. Mä tiedän, että väärin tein, kun arvon penaalin mä vein. Nyt tahtoisin mä synnin tunnustaa. En rakkautta ansaitse tai armoa, on syntinen, ei auttaa voi kukaan. Halleluja. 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 Halleluja.
sovitteli. Tulitko sä sovittelemaan? Sä oot jotenkin erinäköinen kuin kuvissa. Oot sä luonnossa pidempi? Kelpaisko sulle musta kenialainen? Sitähän sä kysyt. Jos mä sillä voin mun syntini sovittaa. Tuolla takahuoneessa on sumppia pihisemässä. No mennään ja haetaan pari kuppilan pallia ja rystetään oikein mukitolkulla.